terve. Ja tervetuloa mukaan jälleen sisälle sanaan ja vartissa koitamme päästä käsiksi Raamattuun ja Raamatun henkilöön. Tämä on tällä erää viimeinen tällainen videoitava sisälle sanaan luento. Toivottavasti, jos luo ja suo, niin syksyllä päästään jälleen jatkamaan sisälle sanaan iltoja ihan livenä ja oikeasti yhdessä kaikkien teidän kanssa. Mutta tänään vielä näin videon välityksellä lähdemme tutustumaan Raamatun henkilöön nimeltä Samuel. Ja kun tätä karanteeniaikaa nyt yhä eletään, niin edelleen meillä on tuo sama taustakysymys, että millainen mahtaisi tällaisena eristyskaverina tämä profeetta nimeltä Samuel olla. Samuel on yksi Vanhan testamentin suurista nimistä. Niin kuin yleensä suuriin ihmisiin, historian henkilöihin liittyy se, että he elävät vaikeina aikoina, vaikeuksien keskellä ja sieltä löytävät sen suuruutensa, niin tämä kyllä pätee aivan erityisesti myös Samueliin. Samuel eli noin 1100 vuotta ennen ajanlaskun alkua, ennen Kristuksen syntymää. Historian aikakausista puhuttaessa silloin elettiin rautakautta, eli puhutaan jostain aivan toisenlaisesta ajasta kuin mikä meidän aikamme nyt on. Tuo aika Israelin kansan kohdalla oli vaikeaa siksi, että kansa oli jatkuvassa sotatilassa. Filistealaisten heimo uhkasi Israelin kansaa ja taisteli samoista maista elämisensä paikkana. Ja tätä taistelua se on ikään kuin taustana kaikessa Samueliin liittyvässä, mitä Vanha testamentti kertoo. Raamatun kirjojen joukossa kaksi kirjaa kantaa Samuelin nimeä, ensimmäinen ja toinen Samuelin kirja. Ja jo tämä kuvastaa Samuelin merkitystä, sillä noissa kirjoissa ehkä kuitenkin Samuelia jopa tärkeämpi henkilö on kuningas David, mutta kuitenkaan hänen nimiinsä ei noita kirjoja ole laitettu, vaan ne ovat Samuelin kirjoja. Näistä kahdesta kirjasta Samuelin elämää kuvataan siinä ensimmäisessä. Toisessa kirjassa häntä ei enää ole, mutta silti tuokin kirja kantaa hänen nimeään. Niin merkittävästä hahmosta Raamatun kertomuksessa Samuelista on kyse. No mitä Raamattu sitten Samuelista tarkalleen ottaen kertoo? Meille kerrotaan siitä, että hänen syntymänsä siihen sijoittuu erikoisia tapahtumia. Hän oli Hanna-nimisen naisen ja Elkana-nimisen miehen poika, mutta tämä pariskunta kärsi pitkään lapsettomuudesta. Hanna ei voinut lasta saada, ja sitten vastauksena hänen hartaisiin rukouksiinsa viimein Jumala häntä siunasi ja Samuel syntyi. Ja Hanna oli luvannut, että jos hän lapsen saa, niin tuo lapsi aivan erityisesti on sitten Jumalalle pyhitetty, ja niin Samuelkin vietiin jo pienenä Siiloan pyhäkköön, jossa tuolloin Israelin pyhintä esinettä liiton arkkua säilytettiin. Ja siellä pyhäkössä pappi nimeltä Eeli kasvatti Samuelin. Samuelin elämään liittyy monia merkittäviä käänteitä, mutta niistä kaksi ehkä aivan erityisesti tänään esillä. Ensinnäkin tuo hänen jo aivan lapsena kokemansa erityinen Jumalan kutsu. Jumala kutsui hänet profeetaksi ja tärkeään tehtävään, ja tähän kutsuun Jumalan ääneen Samuel vastasi. Ja toinen merkittävä kohta oli sitten se, kun Samuelista lopulta tuli koko kansan johtaja, kun tuo pyhä liiton arkku joutui vihollisten filistealaisten käsiin ja kansan hätätila oli suurimmillaan, niin silloin Jumala nosti Samuelin merkittävällä tavalla kansan johtajaksi ja vapauttajaksi. Ja nämä kaksi tilannetta ovat ehkä, ei nyt merkittävimmät välttämättä, mutta yhdet merkittävät Samuelin matkalla. Samuel siis toimi kansan johtajana. Paitsi että hän oli profeetta ja välitti Jumalan viestiä ja Jumalan tahtoa ihmisille, niin hän myös johti kansaa. Häneltä kysyttiin neuvoa, kysyttiin suuntaa ja hän näytti sitä suuntaa ja etsi Jumalan tahtoa ikään kuin kansan puolesta ja
osoitti ja johdatti kansaa Jumalan tahdon tielle. Mutta traagistakin asiaa liittyy Samuelin elämään, sillä kaikesta tästä pyhästä ja hienosta huolimatta hän oli kuitenkin aivan tavallinen ihminen. Meille kerrotaan siitä, että sitten kun Samuelin poikien piti ikään kuin ruveta jatkamaan isänsä työtä, niin nämä epäonnistuivat siinä. Heistä ei ollut tähän tehtävään siksi, että heidän elämäntapansa eivät ehkä olleet aivan Jumalan tahdon mukaiset. Ja jotainhan tämä kertoo meille myös ehkä Samuelista siinä isän tehtävässä. Koko kansaa hän koitti ohjata Jumalan tahdon tielle, mutta omien poikien kohdalla se ei onnistunut. Kun Samuelin pojista ei ollut kansanjohtajiksi, niin sen jälkeen kansa vaati saada kuninkaan. Ja niin Samuel vähän kuin viime töinään voiteli kaksi ensimmäistä Israelin kuningasta tehtäviinsä, Saulin ja sitten Daavidin. Ja kuolemaansa saakka hän toimi myös Jumalan viestin viejänä näille kuninkaille. Ja sillä tavalla ikään kuin kulisseissa yhä edelleen johdatti kansaa tai välitti Jumalan johdatusta ja viestiä kansalle. Samuel oli siis samalla kertaa esikuvallinen, pyhäkin mies ja sitten kuitenkin myös hyvin epätäydellinen ja inhimillinen. Esikuvallista ajattelen oli ennen kaikkea se, miten hän tahtoi kuunnella Jumalan ääntä. Miten hän tahtoi seurata ja etsiä Jumalan tahtoa. Luottaa siihen, että Jumala tietää paremmin ja sitä viestiä sitten viedä muillekin. Mutta sitten niin kuin aikaisemmin sanoin, ei hän tässä tehtävässä aina suinkaan onnistunut. Ja voisi ehkä sanoa niinkin, että ei hän myöskään ilmeisesti isänä oikein onnistunut ohjaamaan poikiaan siihen, mikä on oikeaa. Ja muutenkin kertomuksissa meille piirtyy esiin mies, joka on hyvin äkkipikainen ja ailahtelevainen. Ei millään tavalla täydellinen, mutta kuitenkin hänestä löytyy myös paljon esikuvallisuutta, joita mekin näin 3000 vuoden jälkeen hänestä voimme opiksimme ottaa. Jumala siis kutsui Samuelia jo lapsena. Ja tuo tilanne kerrotaan meille Raamatussa tarkkaan. Samuel oli nukkumassa ja sitten sanotaan, että Herra tulee hänen luokseen ja puhuttelee häntä. Mutta Samuel ei ensin tunnista, että kuka häntä oikein kutsuu. Mikä ääni siellä yön pimeydessä huutelee. Ja hän menee tuon kasvattajansa pappi Eelin luokse ja pyytää, tai kysyy ensin häneltä, että sinäkö täällä minua huutelet. No Eeli ymmärtää, että tässä on kyse jostain muusta, ja hän sanoo Samuelille, että jos tuo ääni vielä kutsuu sinua, niin sano, että puhu Herra, palvelijasi kuulee. Ja niin tuo pieni poika Samuel tekee, ja Jumala alkaa puhua. Noista sanoista, puhu Herra, palvelijasi kuulee, niistä muuttuu Samuelin elämä. Ja niin kuin sanoin, tässä on ehkä se suurin esikuva, minkä Samuel meille tarjoaa. Mitä muuttuisi sinun elämässäsi, jos päivittäin tämän rukouksen sanoisit? Puhu Herra, palvelijasi kuulee. Jumalalla on puhuttavaa. Hänellä on tehtävä ei vain tämmöisiä Raamatun suurmiehiä varten, vaan ihan jokaista varten. Ja voisiko olla niin, että pysähtymällä ja rukoilemalla tätä rukousta me jotain enemmän omastakin tehtävästämme, jonka Jumala on meille, siis sinulle ja minulle varannut, voisimme ymmärtää. Kannattaa kokeilla. Puhu Herra, palvelijasi kuulee, on hyvä rukous päivittäiseen käyttöön. Sitten se toinen merkittävä vaihe Samuelin matkalla oli se, kun liiton arkki oli todella viety pois israelilaisilta ja kaivattiin johtajuutta, kaivattiin jotakuta, joka voisi tuoda avun. Ja ensimmäisen Samuelin kirjan 7. luvussa kuvataan tuota tilannetta, kun kansa kokoontuu Samuelin luokse ja kysyy, mitä pitäisi tehdä, pyytää häneltä neuvoa, koska oli jo alettu ymmärtää, että Samuel kuuli Jumalan äänen
ja osasi välittää tätä viestiä muille. Ja näin Raamattu kertoo. Sitten Samuel sanoi, kootkaa israelilaiset Mispaan, niin minä rukoilen teidän puolestanne Herraa. Mispassa Samuel näet jakoi oikeutta israelilaisille. He kokoontuivat sinne, ammensivat vettä, kaatoivat sen maahan Herran edessä, paastosivat sen päivän ja lausuivat, me olemme rikkoneet Herraa vastaan. Kun filistealaiset kuulivat israelilaisten kokoontuneen Mispaan, he lähtivät päämiestensä johtamina marssimaan heitä vastaan. Sen kuullessaan israelilaiset pelästyivät ja sanoivat Samuelille, huuda kaikin voimin avuksi Herraa, meidän Jumalamme, että hän pelastaisi meidät filistealaisten käsistä. Silloin Samuel otti karitsan ja uhrasi sen kokonaan polttouhrina Herralle, ja hän huusi Herraa israelilaisten puolesta, ja Herra vastasi hänen rukoukseensa. Samuelin uhratessa filistealaiset kävivät hyökkäykseen israelilaisia vastaan, mutta silloin Herra jylisi ukkosen pauhuna filistealaisten yllä ja saattoi heidät sekasortoon niin, että israelilaiset löivät heidät. Sitten Israelin miehet lähtivät Mispasta ajamaan takaa filistealaisia. Tämän jälkeen Samuel otti kiven ja asetti sen Mispan ja Senin välille. Hän antoi kivelle nimen Eben-Eser, avun kivi, sanoen, tähän asti Herra on auttanut meitä. Näin kukistettiin filistealaiset, eivätkä he enää tulleet Israelin alueelle, vaan Herran käsi piti heidät aloillaan niin kauan kuin Samuel eli. Jumala toi avun vastauksena Samuelin rukoukseen. Ja itseäni on aina puhutellut tuo kivi, jonka Samuel pystyttää. Eben-Eser, avun kivi. Tunnistatko sinä elämästäsi sellaisia tilanteita ja hetkiä, jolloin olet ymmärtänyt, että tässä Jumala on minua auttanut? Voisivatko ne olla sinun elämäsi tällaisia avun kiviä, jonka ääreen voi palata aina silloin, kun elämässä tulee tilanteita, jolloin kaipaa apua tai miettii, että kuka minua tässä tilanteessa auttaa ja vahvistaa. Voi palata tällaisen avun kiven äärelle. Ja kun Jumala on kerran siihen asti auttanut, niin eiköhän hän auta eteenkin päin. Ja joka tapauksessa, vaikka tällaisia hetkiä olisi sinun vaikea elämästäsi löytää, niin onhan hän, Jumala, tuonut sinut tähän päivään, juuri tähän hetkeen. Hän on sinut kuljettanut ja hän tahtoo kuljettaa ja siunata eteenkin päin. Tänään voit pystyttää avunkiven, vaikka ihan konkreettisestikin, jos sinulla sattuu olemaan sopiva kivi, niin pistäpä murikka pystyyn ja ajattele, että tämä on minun avunkiveni ja sen äärelle voin palata. Silloin, kun epäilyttää, onko Jumala kanssani tai kuka minua auttaa. Tai sitten, jos sinulla on jo tällaisia kiviä, tällaisia ankkureita elämäsi matkalla, niin ehkä tänään voit niitä muistaa ja niiden äärelle palata. Ja joka tapauksessa meillä kristityillä on aina yksi avun kivi, avun lähde, jonka äärelle voi palata, joka on pystytetty ja pysyy pystyssä. Se on risti. Tähän asti Jumala on meitä auttanut. Sitä risti aina meille muistuttaa. Tähän asti, näin pitkälle hän on valmis menemään auttaakseen sinua ja minua. Eiköhän se tarkoita sitä, että hän auttaa meitä elämässä eteenkin päin. No olisiko tämä Samuel sitten hyvää seuraa eristyksessä koronaa karussa? Ajattelen, että plussapuolelta löytyisi varmasti ainakin se, että hän osaisi opastaa mielenkiintoiseen rukouselämään. Mies, joka tällä tavoin kuulee Jumalan äänen, niin hänen kanssaan olisi hienoa hiljentyä rukoukseen ja kuulostella, mitä tapahtuu.
Sitten hän kyllä antaa myös hyvin rohkean miehen vaikutelman, ja rohkean ihmisen kanssa varmasti on hyvä olla vaikeina aikoina. Ja sitten plussapuolelta löytyy myös se, että kun tuo Samuel niin kovasti etsi Jumalan tahtoa ja tahtoi opettaa sitä muillekin, niin ehkä hän opettaisi seuralaiselle myös Jumalan tahdon tuntemista ja johtaisi siihen, että meidän omakin elämämme muuttuisi. No miinuspuolelta itse asiassa laitoin tuon ihan saman ajatuksen, nimittäin se, että oma elämä muuttuu Jumalan tahdon suunnan mukaisesti, niin ei se aina ihan hirveän helppoa ole eikä välttämättä mukavalta tunnu, mutta hyväksi se tietysti meillä aina on. No toisena miinusasiana saattaisihan olla niin, että kun niitä pihatöitä tehdään, niin tuo Samuel saattaisi pystyttää semmoisia kivipatsaita sinne meidän takapihalle ihan lupaa kysymättä, ja se tietysti saattaa tulla ongelmaksi. Mutta hyvässä tarkoituksessa merkkinä siitä, että Jumala auttaa, on auttanut tähän asti ja auttaa tästä eteenkin päin. Kiitos kun olit mukana matkalla sisälle sanaa ja tutustumassa Samueliin. Taivaan Isä siunatkoon sinua.